Joo, kävin Tampereella ruotsalaisen koulun. Siellä on tietysti lapsuuteni asunut, niin täällä oli suomen kielen opettaja, joka mun mielestä niin kuin mulla on jäänyt positiivisena kokemuksena mieleen. Eli se oli niin kuin ensimmäinen vieraskieli oppikoulussa ja meillä oli taas kotikielenä. Isän kanssa puhuttiin ruotsia ja äidin kanssa suomea, niin se oli niin kuin ja Tampere muutenkin täysin suomenkielinen paikkakunta, niin se oli aika luonnollista se, että suomen kielen taito oli niin hyvä, niin siinä ei ollut mitään siis sillä tavalla ongelmia, että ne tunnit ja opettajan niin kuin osuus oikeastaan jäänyt kokonaisuutena niin positiivisena juttuna, että siinä ei ole mitään semmoisia särmiä, mikä on periaatteessa ollut aika yleistä, että koska se on monta kertaa toi 60-luvulla, niin opettajathan oli osittain vielä aika vanhakantoisia, oli niin kuin sodan jälkeinen sukupolvi ja muuta. Hän hoiti sen homman, oli nuorehko nainen, sekin tietysti auttoi tuossa tapauksessa. Ja sitten hänellä oli lopussa aika helppo tehtävä. Että olihan meidän luokalla tietysti jostain ruotsistakin muuttaneita, joiden suomen kielen taito oli erittäin huono, mutta meillä suurimmalle osalle meistä niin oli kyllä suomen kielen tunnit oli sitten aika miellyttäviä ja helppoja. Suomen kielen tunnit nosti jollain tasolla semmoisen niin kuin kielitajun niin kuin esille sitten, joka jollain tasolla mulla on sitten kuitenkin ollut tärkeä, niin kuin vaikka töiden nimeämisten suhteen tai muuten vaan. Mä oon kiinnostunut siitä kielen vivahteista ja sitten kaksoismerkityksistä ja tämän tyyppisistä asioista.